Okei, ja sitten päivän sisältöön. Tämän päivän sisältönä ajattelin puhua hieman Johann Sebastian Bachin inventioista ja siitä, kuinka niitä kannattaa ja on hauskaa hyödyntää kitaratreenissä. Kysymyshän on siis barokin, myöhäisbarokin ajan sävellyksistä. Alun perin sen aikaisille kosketin soittimille laadituista kappaleista. Niitä on 15 kappaletta yhteensä. Eli silloin ei ihan käytetty kaikkia 24 sävellajia ilmeisesti, kun tämä kappale on tehty. Nämä kappaleet on tehty. 15 kappaletta. Ja ne on kaksiäänisiä. Eli se tarkoittaa sitä, että siellä kulkee alhaalla ja ylhäällä kaksi linjaa ja ne on tasaveroisia. Ja niin edelleen. Pianolla se on luontevahkoa vasen ja oikea käsi. Kummallakin on oma linja. Kyllä se pianollakin on aika hankalaa. Mutta sitten kitaralla tulee aika paljon haasteita. Ensinnäkin se että pianolla ne äänet voi mennä aika pitkällekin eri suuntiin. Ja kitarassa on sitten omat rajoitteensa näiden kanssa. Eli näiden treenaamiseen tarvitaan ihan erilliset nuotit, erillinen editio kitaraa varten suunniteltu. Koska siinä on pakko tehdä tietynlaisia kompromisseja. Tämä on ollut mulla projektina jo useamman vuoden ajan. Ja alun perin mä hankin jonkun tämmöisen PDF- tai tämmöisen iBooks-kirjatyyppisen version, jota luin padiltä. Mut aika pian tuli siitä kitarasovituksesta sen puutteet esiin. Joten mä hommasin tällaisen ihan paperisen kirjan, J.S. Bach. 15 two-part inventions for edited for guitars. Ja tän on tehnyt kitaristi nimeltään Jeff Wyman. En tiedä onko Bill Wymanille sukua. Mut tää on huolella tehty. Tää on vähän kulunut tää kirja. Tää on useita vuosia jo ollut mulla mukana repussa ja siihen on kaatunut kahvia päälle ja se on jotakuinkin teipattu ja mutta musiikkihan se on pääasia ja sit mitä enemmän näitä kerkee treenaa ulkoa, niin sitten tää jää tarpeettomaksi. Okei, tässä on Jeff Wyman tehnyt nämä sovitukset. Suurin osa on alkuperäisissä sävellajeissaan. Jos ei ole, niin ne on puolisävel askelta alempana, jolloin ne saa kapottamalla ensimmäistä välistä helposti niihin alkuperäisiin sävellajeihin. Muutamia D-drop-virityksiä siellä on, mutta mennään hyvin paljon ihan kitaran normaalilla vireellä. Ja normaalista asemasta. Okei, näitä on siis tullut treenattua pitkän aikaa. Kirja on kärsinyt. Hei, ja tässä on muuten se hyvä puoli tässä kirjassa myös, että jos täällä on esimerkiksi tämä G-molli-inventio, josta mä tein tänään semmoisen reelin, niin siellä on selitetty ne tahdit, joihin on muutoksia tehty,
Ja sitten vielä semmoisena referenssinä se alkuperäinen pianonuotti. Eli jos jotkut Jeff Wymanin ratkaisut eivät tyydytä, niin voi miettiä saman tien sitten omaa ratkaisua. Ja sitten myöskin tässä on kiva jokaiselle inventiolle on ikään kuin semmoinen alkusoitto samassa sävellajissa oleva. Tämmöinen kirja, josta kyllä treenattavaa riittää pitkäksi aikaa. Mikä näissä tekee kitaralle haasteellisen on se, että ne linjat on se alempi ja ylempi tasaveroisia. Eli nyt kun kitarassa on eri roolit eri käsillä, tulee ihan mukavasti teknistä haastetta. Ei nämä ainakaan mulla ole semmoisia, että nämä valmistuspäivässä. Aamollin inventiota on treenannut paljon. En osaa sanoa tuntimäärää, mutta varmaan on kymmeniä tunteja mennyt. Mun pääsoitin on sähkökitara. Ja oikean käden tekniikkaa mietin paljon. Muistaakseni kun aloitin käytin tämmöistä hybriditekniikkaa, kun aloitin tämän treeniprosessin, eli plektraa ja jäljelle jääviä sormia. Mutta mä oon päätynyt sitten ihan soittaa pelkästään sormin. Eikö sen tulla glasaaritekniikalla? Joo, jos haluaa treeniä vähäksi aikaa, suosittelen hankkimaan nämä inventiot. Siellä on tuommoisia kohtia. Joo, he saattaa, jotka saattaa täällä musiikissa vilahtaa ohi parissa sekunnissa, mutta saattaa olla, että asioita on joutunut pikkusen treenaamaan. Sävellyksellisesti nämä on erittäin taidokkaasti tehtyjä, niin kuin kaikki Johann Sebastian Bachin musiikki noin ylipäätänsä pohjataan aika lyhyisiin niin sanottuihin teemoihin tai motiveihin, joita sitten muunnellaan, vähän heitellään eri korkeuksille ja näin poispäin. Joo, oikeastaan voi sanoa, että jokaisessa inventiossa on ehkä ainoastaan se yksi melodinen aihe, jonka varaan se koko sävellys on luotu. Tämmöinen ominaisuus, siis se on ominaista oikeastaan kaikille todella hyville soittajille kuin säveltäjille. Mut hei, vahva suositus. Johann Sebastian Bach, Jeff Wyman edition. Morjens.